Kampin Narikkatori, Energy-konsertti Helsinki ja Uniklubi myös esiintymässä, Jussi ja Antti paikalla. Silloin kun Rakkautta ja piikkilankaa breikkasi, siitä vuosi eteenpäin, niin tein bändi oli lihonnut tasan 100 kiloa. Näin mulle sanoi tein entinen levyyhtiön tyyppi. Mitä te oikein teitte vuoden aikana ja kuinka monta siihen 100 kilon lihotukseen mahtui? Kuinka monta kundia? Kyllä mä luulen, että tämä lihotus koski ihan jokaista bändin jäsentä tasapuolisesti. Toisia ehkä vähän enemmän kuin toisia, mutta joka tapauksessa kyllä se aika tasan meni. No nyt on posket aika lommulla ja te olette aika hyvässä fitistä. Olette varmaan kirinnyt sen pois. Mitä siihen tarvittiin, että saatiin 100 kiloa pois? Mitäs siihen kuntoilua ja kuntopyörää ja hiihtoa ja tuommoista perushommaa, mitä nyt suomalainen mies tekee? Ärsyttikö se, että joutui luopumaan siitä pizzasta ja kaljasta? Tai en mä tiedä, luovuitteko te? Niin, no kun piti just sanoa, että mä kyllä niistä oikeastaan luopunut on, mutta sanotaan ehkä, että niiden käyttöä on järkeistetty. Mitä vittua on aika raflaava nimi, onko se saanut paljon palautetta yleisöltä? Kyllä sitä alussa silloin, kun ennen kuin levy julkaistiin, niin siinä alussa hehkuteltiin niitä biisin nimiä jossain foorumilla ja muualla vähän etukäteen jo ennen kuin levy tuli, niin siellä jotain kommenttia siitä tuli, mutta lähinnä se vedettiin kyllä enemmänkin niin päin, että ärsyttävää, että olette lähtenyt tämmöiselle huumoriosastolle ja muuta, mutta sitten toisaalta kun ihmiset on sen biisin kuullut, niin ei sitten enää oikeastaan mitään ole ihmeellistä kuulunut. Jussi, oot laulajana, niin kamppailu joskus ääniongelmien kanssa ja mä olen samalla alalla ääni-ihmisenä, niin joskus joutuu huoltamaan sitä ääntä ja sulla on mennyt myös ääni muutaman kerran. Miten sä huollat sun omaa ääntä? Tämä kiinnostaa mua. No, ääniterapia on yksi semmoinen ja sitten äänen huolto, äänen avaaminen ennen kuin sit käyttää. Ja... Niin, kai se on vähän elämäntavat ja siihen vaikuttaa niin moni siihen ääneen, ihan niin kuin se, että millä tuulella sä oot, että stressi ja kaikki vaikuttaa ääneen. Että se on vähän, että se on... Mä en muista, kuka sanoi hienosti, että sun oma ääni on vähän niin kuin sielun peili. Että... Onko sulla leikattu koskaan äänihuulia? Kyllä, niitä on saksilla vähän suhastu sieltä täältä. Että... Nyt siitä on saatu sellainen mukavan karhe. Että... Meneekö orkesterilta kesäpilalle, juhannuspilalle, jos ei saa olla festareilla? Menee. Tai kyllä mä ainakin dikkaan. Kyllä mä paljon mieluummin oon juhannusfestareilla soittamassa ja hyvien jätkien kavereiden kanssa tien päällä, kun tein jotain muuta. Et noi juhlat on vähän semmosia, ainakin mulle henkilökohtaisesti. Kyllä mä tykkään ne mieluummin viettää töissä orkesterin kanssa ja sitten vapaa-aika, sitä voi viettää muutenkin. Kiitoksia Antti ja Jussi ja erittäin hyvää keikkaa. Kiitos, kiitos. Se on, jos kantaa.
saisin mitään. Ja nyt sä seisot minun vierellään. Niin me kuljettiin kukaan ensi hetkillä, eikä me huinuttu koskaan pimeyden keskellä. Sulle sun silmät, anna mun Kiitos kaunis!